Heippa! Leon kanssa näytetään, että miten annetaan kissalle tabletti suoraan suuhun. Ja tää kannattaa kaikkien osata, koska aina jossain vaiheessa elämää täytyy sit antaa lääkettä kissalle. Ja siitä ei tule yhtään mitään, että yrittää sekoittaa sitä sinne ruokaan, vaan varmitin menee kissalle perille saakka, kun annetaan suoraan suuhun. Vai mitä, Leo? Joo. Moni lääke on myös sen pahan makusta, niin ei voi olettaa, että kissa syö sitä. Niin minulla on semmoinen hyvä kikka, tai ei se minun kikka on, mutta minun mielestä on helpointa antaa silleen tälleen näin. Eli jos olet oikeakätinen, kissa voisi olla jossain just pöydällä, toki voitte olla myös lattialla, mutta ota lääke, tämä leikkii nyt lääkettä, vaikka se on ruokanappula. Nyt kun Leo ei tarvi lääkettä, niin Leo nyt demonstroi tämän ruokanappulalla. Niin ota lääke peukalon ja etusormen väliin ja sitten ota kissan pää haltuun niin, että sulla on peukku tuolla toisen poskipään kohdalla ja keskisormi toisessa, niin että sulla on pää hyvin hallussa, koska kissa ei mene rikki, mutta kun saat pään haltuun, niin silloin kaikki menee hyvin. Ja tämä ei ole kamalaa kissasta, vaikka tämä voi näyttääkin kamalalta, että niin kuin päästä pidetään kiinni, mutta ei ole. Kissan kannattaa istua ja päätä nostetaan vähän tonne ylöspäin, niin että tuolta vähän rupeaa aukeamaankin. Kun me katsotaan niin, että kissa kattoo kattoon, niin rupeaa vähän jo suu aukeamaan. Älä vaan tiputa noita tuota. Niin. Pää ylöspäin ja kissa on kunnolla ylhäällä. Tuolla vähän jo suu aukeaa. Näettekö, kun pikkusen on rakoa tuolla hampaan välissä. Niin keskisormella avataan suu, noin, luukku auki. Ja sitten työnnetään peukalolla ja keskisormella, se liuutetaan sinne kieltä pitkin. Liuutus, noin, ja suu kiinni. Ja sitten mikä on tärkeintä tässä. Pussu suoraan suuhun, niin silloin ne nielasee aina. Ja kissan nielaisun näkee siitä, että se tekee tolleen. Demonstroidaan uudestaan. Lääke peukalon ja etusormen välissä, keskisormella avataan. Päästä kiinni, ei satu kissaa, niin että kissa istuu ja katsoo kattoon. Vähän voi nostaa ylöspäin, ei niin, että väännät pään, vaan niin kuin nosta tälleen näin. Oi, hienosti. Luukku jo vähän aukeaa. Keskisormella tuosta niin etuhampaiden välistä, ei tuosta kulmahampaasta, ettei sormia kulmahampaan väliin, mutta etuhampaiden kohdalta luukku auki ja liuutus ja pusu ja kieli teki näin, niin sitten se nieläisi. Oliko vähän hassua? Leo mietti, että outoa syömistä, että en ole koskaan nappuloita syönyt tällä lailla pakotettuna, niin oli vähän hassua, mutta näin me demonstroitiin. Tehkää tätä ihan rutiinisti kissalle, vaikka ei olisi mitään huolia, nimenomaan nappuloilla. Ja voi vaikka just, kannattaa, jos sulla on pentukissa, niin aloittaa jo pennusta saakka tämän, niin sit kissa tottuu tähän. Niin paljon elämä helpottuu, kun sitten joskus pitää antaa lääkkeitä. Tsemppiä!